matsia? Tämmöisellä festareilla? Tää on Heltin Asta välillä heitä päivällä. Vaihteeksi. Vaikka on tämmöistä yömusaa? Vaikka on vähän yömusaa, mutta ei se mitään. Kyllä se toimii päivälläkin. No, havaitsitko mitään erityistä yleisön joukossa? Mihinkä katseesi kiintyy tämän setin aikana? No, mä siis oikeastaan katse kiintyy ihan koko yleisöön. Koko yleisöön. Se vaikuttaa siltä, että elämä hymyilee Pepe Alkvistille ja Harpille. Mitäs tää arvio paikkansa? Kyllä joo, kiitos. Kiitos, kyllä pitää paikkansa. Ei ole mitään valittamista oikeastaan tänä päivänä. Eli te olette noin pännynäkin pääseet koko kansan tietoisuuteen tällä Back to the River -hitillä. Onko se tuonut jotakin merkittävää lisäpointa tuohon Pepe Alkvist-touhuun? No, on se ehkä sisemmin sanotaan, että yleisö laajenee. Sille tulee vaan sanotaan nuoremmasta ja vanhemmasta päästä ja muutenkin. Se laajenee. Yksi pieni särö teidän systeemissä oli. Tiedätkö mikä? No? Tiedätkö, että laulaa se biisi Back to the Wall River? joo, just joo. No sori, ensi kerralla. Ensi festarilla sit? Joo, soita näin. No minkä tyyppistä kiertuetta tästä eteenpäin? Harbilla? No meillä on periaatteessa, meillä on tää kesä kuin vähän hiljaisempaa. Et meillä on juhannuksen pari keikkaa, mutta sit on heinä- ja elokuussa tällaista pari viikon rundia. Ihan ympäri tuo Suomi. Entäs festivaali kiertuu tästä eteenpäin? Mitähän, mä en oikein muista mitä nyt kaiken. Jotain kuusi rockia tällaista siellä on. Ja sitten jotain pienempiä festivaaleja. Mä muistan nyt ihan tarkkaan. No niin, pitääkö sut päästä suihkuun saunaan vai minnekö meet? No, ainakin ottaa yksi drinkki. Kylmä drinkki. Okei, Pepe ottaa drinkin ja me seurataan vierestä katseella. Okei, ja kiitos. Ja näin siis Jorma Hietamäen ja Olli Kivistön analyysi. Tuolissa oli Pepe Alkvist.